Tervetuloa tänne Timpurilta talon YouTube-kanavalle. Tänään meillä on ohjelmassa plaanolattia valuu ja tulee myöskin lattialämmitystä. Ei muuta kuin intro pariin. Ja tosiaan, koska meille tulee tähän lattialämmitys, niin me ei voida lattialämmitys suoraan asentaa tähän pinfoamin päälle, koska siinä on sen jälkeen palamisriski, niin meidän pitää olla joku kova materiaali siinä alapuolella, joka sitten eristää sitä lämpöä ja siirtää sitä. Ja meillä on tähän Kyprokin Lapikas viralliselta nimeltään, tää on GL15, tää on 90 senttiä kertaa 240 tää koko, eli nämä ladotaan tähän lattialle. Laitetaan muutamilla ruuveilla kiinni, tarkoitus vaan ettei enää hirveästi lähde täällä surffaamaan. Sitten meillä tulee tämän kipsin päälle suoraan vedetään primerit, jonka päälle sitten laitetaan lattialämmitys kiertämään tänne. Ja sitten 20-25 milliä laitetaan Weberin plaanolattia tähän näin, mutta ne tulee sitten aikanansa. Nyt ruvetaan asentelemaan kipsiä. Sakari, ota toisesta päästä kiinni. 163,5. Mattopuukko. Ihan semmonen fiilis, kun täällä olisi Vettersi originaali piilomainosta. En tiedä miksi semmonen fiilis on. Oli sen verran hyvää rankkia mainosta. Nyt saadaan tosta mittaa, että kuinka paljon pitää loveta. Pelkkää lovea. Hyvin uppoo terä, vaikka meillä käytännössä ei oo enää terää jäljellä. Eli mä merkkasin tänne, että missä menee toi vesi, että jotta me nyt ei olisi mitä tahansa tästä puuhataan, tarvitsee tehdä reikiä tai muuta vastaavaa tähän myöhemmin, niin ettei vahingoskaan vedetä tuohon mitään ruuvia tai reikää tai muuta vastaavaa. Tää on nyt epätodennäköistä, että tähän tulisi mitään laitettuukaan, mutta esimerkiksi tuolla, missä tulee nuo keittiösähköt, niin siihen pitää samalla tavalla merkata, koska sitten voi olla, että kun putkari tulee paikalle ja putkari vetää tuosta sitten reijän alaspäin, että minne se haluaa sen keittiön viemärin, niin ettei se vahingossa vedä suoraan sähköjohtoihin. Tällä saadaan varmistettua, että on oikeasti tiukasti tuossa pinfoamissa kiinni, eikä se tapahdu minkäännäköistä nitkuntaa sit myöhempääkään. Vaikka se on muuten itse painollaan pysyy siitä paikallaan, niin tällä vaan varmistetaan se asia. Jodi, nyt mä teippaan kaikki nämä levyjen saumat sekä levyjen reunat täältä. Tähän voi käyttää lähes mitä tahansa teippiä, mutta syy minkä takia me käytetään nyt tätä höyrysulkuteippiä on se, että tässä on ihan erinomainen pito, että vaikka siinä olisi kevyesti pölyä siinä alla, niin se tarraako liima siihen kiinni. Eli nyt jos nää lähtee repimään tästä irti, niin siitä lähtee jopa tosta palanen tosta kipsistä sitten irti. Tarkoitus tällä teippaamisella on estää sen plaanon valuminen tonne alas tai esimerkiksi reunoille. Kun se plaanovalu on kuitenkin vähän veden kaltainen, tosi juokseva, että jos se löytää sanotaan 2 milliä kertaa 2 milliä aukon jostain, niin siihen plaanovaluun voi tulla vaikka kuoppa tai reunassa laskella semmonen alamäki sit sinne, ja me ei semmosia haluta. Niin. Ja lisäksi tämän nimenomaan tässä kyseisessä höyrysulkuteipissä tosi näppärä, kun tää on kahtiin taitettu, että tässä on 2 suojapaperia tässä pohjassa, niin se on tosi paljon helpompi teipata näitä reunoja, kun voi laittaa se aina molemmilta puolelta. Eli
vähän isompi palanen mitä toi tarvitsee ja tylsällä mattopuukolla näin tosi näppärästi helposti poikki. Sitten otetaan vaan se toinen puoli siitä auki. Nyt sitten vaan tää tonne paikalleen. Saa toiselta puolelta poistettu teippi, laitetaan reunaa vasten noin. Ja sen jälkeen poistetaan tää toinen teippipuoli siitä. Noin. Noin. Perfecto. Sitten vedetään täältä. Noin. Noin. Nyt vaan tää sama tehdään sitten joka puolelta. Nyt me sitten vielä kertaalleen imuroidaan tää tästä ympäri ennen kuin me ruvetaan laittaa tuota primeria tuohon pohjalle. Sen takia mä vedän nyt primeri, jotta se sitten oikeesti saadaan mahdolliset pölyt sun muut tästä pinnasta pois. Ja lisäksi kun me joudutaan kulkemaan tässä edestakaisin, niin jos meillä on joku kerta sitten vähän kosteutta jalkojen pohjissa, niin se kosteus ei tee hyvää tälle kipsilevylle. Niin me primeroidaan tää 2 kertaa ja toinen kerta tapahtuu sitten kun ruvetaan asentelemaan niitä sähkölattialämmitystä kiinni, niin silloin sitten laitetaan se toinen kerta, jolla varmistetaan sitten se, että tää pohja oikeasti pysyy sitten siinä valussa kiinni ja sitten ne myöskin se lattialämmityksen liimaus, että mikäli siellä olisi pölyä välissä, kun sitä liimataan tähän lattiaan kiinni, niin silloin se ei pysy lähellekään niin hyvin ja sitten se mahdollisesti saattaisi tulla esille sieltä valusta, niin sitäkään me ei myöskään haluta. Toivottavasti meidän ei tarvitse näyttää esimerkkiä siitä, että miten on huonosti tehty teippaus, että mitä se aiheuttaa, mutta mikäli semmonen tulee, niin kai meidän on sitten pakko näyttää, että miten myöskin se korjataan. Tämä primerin levitykseen on useampikin syitä. Kaikkein tärkeimpänä syynä meillä tässä on, että me halutaan, että meidän tuleva plaanolattiavalu pysyy kiinni tässä meidän kipsilevypinnassa. Muita syitä meillä on esimerkiksi se, että me halutaan, että tässä mahdollinen lika tai pöly niin jää kiinni. Se ei jää tänne niinku pyörimään. Sekä muita syitä muun muassa se, että koska nyt kun meillä kuitenkin tässä vähän kävellään ennen sitä valua, me tullaan levittää sitten toinenkin primerikerros tähän vielä. Mutta me saadaan tietyllä tavalla hiukan suojattua tätä kipsilevyä, jotta tähän ei suoraan, jos meillä on hiukan kosteutta kengän pohjissa, niin ei kaikki sitten pääse imeytymään tohon. Niin saadaan tähän semmonen kalvopinta. Ja sen takia, koska tää on kipsilevy, niin mä katsoin, ettei tänne jää mitään isoja lätäköitä, vaan telaan tätä tasaisesti kauttaalta. Ja kuten huomaatte, niin siihen tulee tommonen nätti, vähän tummemman sävyinen kalvo sitten siihen päälle, kun se kuivahtaa. Sitten vielä tuo vanha polttopuusäilytyspaikka. Siihen tietenkin laitetaan vähän reilummin, koska se on betonia. Meillä sekoitussuhde on tässä 1:1. Ja mä tein vähän reilumman annoksen tätä, että varmasti riittää. Siinä ei haittaa, vaikka tähän betonin päälle jäisi vähän pintaa kosteutta, koska betoni ei siitä pahaksi mene. Tietenkin semmonen ylimaallinen iso yhtenäinen lammikko, niin siitä ei ole taas mitään hyötyä, mutta se, että jos siihen betonipintaan jää vähän enemmän, niin ei mitään väliä. Jotta ei käy akuankkoja, niin päästään tästä vielä ulos ja sen jälkeen meillä onkin päivä täysi ja sitten jatketaan taas seuraava kerran täällä hommia. Paneelit saapuu tontille. Hop hop! No niin, nyt aletaan valmistelemaan tässä sähköisen lattialämmityksen asennusta. Me on merkattu tänne nyt ulkoseinille kiertävä piiri. Toteutetaan se 2 eri piirillä siitä syystä, että meillä tulee tuonne lattiasta kattoon asti olevat ikkunat. Me tehdään toinen piiri kiertämään nämä ulkolaidat. Sitä pystyy säätämään pikkusen lujemmalle, jos haluaa. Niin sitten se on varmasti tuolta myös ikkunoiden vierestä lämmin. Me merkataan tänne ulkolaidalle niin kuin oma piiri, mitoitetaan kaapeli siihen ja sitten kaikille alueille, mitä jää vielä muuten, niin tehdään toinen piiri sinne. Ja tää alkaa nyt sillä, että merkataan tosissaan nämä ulkopiiri ja sitten siihen lasketaan toi asennusväli koko sille matkalle, niin saadaan se varmasti tasaisesti tonne. Sen jälkeen merkataan nämä lopput alueet tänne, lasketaan kiintokalusteet niistä pois, lasketaan asennusväli tolle kaapelille ja sen jälkeen primeroidaan vielä uudestaan ja aletaan liimaamaan. Mä mittaan tässä nämä anturiputket
suunnilleen oikeasta kohtaa. Taivutetaan ne. Käytetään tästä tämmöstä taivutusjousta sen takia, että tää ei mene luttuu tää putki. Laitetaan tänne sisään. Polvea vasten taivutetaan suunnilleen sopivaksi. Ja nyt saadaan se tommoseksi ehjäksi toi mutka. Se tulee suunnilleen siihen. Me paikat tolle anturiputkille, eli se tulisi olemaan aika lailla tossa. No niin, ja äsken kun merkattiin sähkärinkaan nää paikat, niin nyt ajetaan siihen sitten railot. Ja niihin mä nyt koitan purra tohon kipsilevyyn tällä käsisirkkelillä ja sitten multikutterilla, niin katsotaan mitä siitä tulee. Juman kautta kun on hyvä hengitellä. Mä merkkailen tähän lattiaan näitä lenkkien pituuksia, kun me on mitattu tää ala ja laskettu se lenkin väli. Ja sitten me aletaan jatketaan tän toisen piirin liimailla. Levitetään vähän lisää tätä. Mä käytän apuna tämmöstä muoviputkea tässä näin. Ihan vaan sen takia, että tää ei me kierteile, kun tätä pyörittelee pois täältä rullasta. Yleensä mä aina levitän 1 tai 2 lenkkiä tämmöisissä pidemmissä ja sit liimailen sen kiinni sen jälkeen. Miten meillä menee? Erittäin hyvin. Vajaa tunti, niin valetaan. No niin, eli täällä meillä on nyt Saken tekemiä uria sovitettu nämä lattialämmityksen anturiputket. Ja meillä on molemmille piireille oma anturi. Se anturiputki tai anturijohto tulee tänne asti ja se mittaa täältä 2 kaapelin välistä tätä todellista lämpötilaa, joka täällä sitten kulkee tai mikä se lattian lämpö siinä kohdassa on. Meillä on tässä nyt molemmille piireille, eli tää on tolle ikkunan vieressä kulkevalle piirille oma anturi ja sitten meillä on toinen tälle, mikä tulee keskialueelle, niin sille myös oma anturi. Saadaan säädettyä niitä vähän eri aikaa, jos sille tulee tarvetta. No niin, valonvalmistelut jatkuvat. Kello on 5:20. Ja kun puhuttiin, että tänään tää valetaan, niin tänään tää sitten kans valetaan. Nyt sitten otetaan laaserilla, katsotaan korkein kohta. Tasan 20 siinä. Meillä on merkattu se tuohon ympyrällä. Mikäli tulee tilanne, että esimerkiksi joku menee potkimaan laaseria tai jotain muuta vastaavaa. Weber lähetti nätisti meille tämmöisiä korkotikkuja, jotka sitten leikataan. Nyt kun tiedetään, että se on 20 milliä, niin leikataan tuosta 20 milliä kohdalta. Ja silloin kun se jätetään tuohon, liimataan suoraan paikalleen, niin meillä on sitten kaikkialla täällä korkomerkit, että saadaan jokaiseen paikkaan sitten oikea määrä sitä laastia, jotta tässä lattiassa tulee tasainen. Eli tässä vaiheessa vielä, mikäli meillä on lattiassa muutaman millin heittoja, niin me saadaan ne kaikki korjattua. Sitten tälleen vaan käydään tää koko koppi läpi, että jos näin laittaa metrin välein, niin pitäisi aika hyvin onnistua sitten laittaa se lattia suoraan. Että tää kun tulee vinyyli sitten päälle, niin se on kuitenkin aika herkkä siinä heilumaan, niin ei saa ihan hirveä isoja heittoja olla. Teme näyttää nyt siltä, että ei ole mitään tekemistä. Haluatko se tulla liimailemaan mukaan? Nenäkaivaminen menossa. Sai silti sponssata meille toisen laaserin, kun Eliaskin soittelee sieltä työmailta, että tuokaa se Hiltin laaseri tänne. Vink vink. Korkomerkit kannattaa yleensä laittaa suorille linjoille, koska mikäli teillä esimerkiksi tässä kohtaa on nyt liikaa kuraa, niin te näette, missä se korkomerkki sit pitäisi olla näkyvillä. Niin mikäli teillä on korkomerkit ihan missä sattuu, niin sit se on aika hankala seurata, että missä on liikaa kuraa ja missä liian vähän. Mutta ei niitä tietenkään tarvitse olla ihan viivottimella vedetty. Sitten vielä lopuksi tarkastetaan tässä, ettei meillä ole täällä roskia. Tarvittaessa imuroidaan, jotta sitten ei siinä plaanovalukohdalla nouse pintaan. Lattiaplaanoksi me valittiin tähän Weberin 120 Reno saneerausplaano. Mä en ole ikinä aikaisemmin käyttänyt tätä kyseistä plaanoa.
sitten soitettiin tuohon neuvontapalveluun, niin sieltä mä varmistin, että mikä tähän kyseiseen mökkikohteeseen olisi kaikkein nopein ja paras ratkaisu. Tänään meillä on tämmönen pieni mutakakku tulossa. Kuituvahvisteiset plaanot ei aina ole helposti leviäviä. Ja lisäksi tää on nopeasti päällystettävissä 1-3 päivää sen valun jälkeen, niin voi jo vetää siihen lattian päälle. Hölkötellä 3 minuuttia siellä ja istuu vadissa minuutin verran ja sitten ei muuta kuin lattiaan ja levitellään sinne. No ei nyt pitäisi vituttaa, kun noin hyvällä koneella saa tehdä. Voidaan me vaihtaa vispilötekniikkaakin. Ei vaiheta kyllä tänään. Tuossa on hyvä, kun pystyy tarkkailla sitä, että se on samanlaatuista massaa koko ajan. Ja sitten tietenkin lähes halkeilematon ja matala alkaalinen. Täytyy kyllä myöntää, että tulee toistakin käytettyä tätä kyseistä plaanoa, että on erittäin tyytyväinen tähän laatuun ja kuinka helppo tällä oli tehdä tasosta pintaa. Kuten huomaatte, nyt nähdään, että tuossa on korkomerkki. Mä en tiedä, kuinka hyvin näkyy kameralle. Ja nyt mä tiedän, että se on korossaan, kun kaikissa se on tälleen. Että se on ihan justiinsa siinä huulilla. Niin noin ikään. Sitten vaan vedetään. Tää rullahomma ei ole pakollinen, mutta tää vähän vähentää sitä, että tuossa on ilmakuplia. Ne ilmakuplat ei varsinaisesti tuossa haittaa mitään, mutta samalla mä saan hiukan paremman lopputuloksen. Etenkin tää kylppärin kohdalla, niin mä joudun kautta pääsen, miten kukikin haluaa sanoa, niin itse laatottamaan tänne. Pohjat pitää olla pykälää paremmin. Laastikauhaa oli. Autossa. Jossa. Autossa. Me saatiin toi Kollamiksi kone tänne lainaa, että muutenhan meillä olisi mennyt ihan perinteiseksi käsipeliksi showksi tää, että mäkin varasin alun perin, että mulla olisi ollut 2 vispilää, jolla olisi saatu sitten sekoitettua, mutta tosissaan tuolla saadaan tehtyä kerralla 3 säkkiä, eli 60 kiloa tasotetta ja 2 ämpäriin, niin se on tosi näppärä, siinä ei tarvitse, kun kone sekoittaa kaiken ja kattelee vaan, että se on tarpeeksi kauan pyörinyt ja sen jälkeen kaadetaan ämpäriin, että kunhan se on minuutin odottamassa ämpärissä ennen kuin kaadetaan se paikalle, jotta ne mahdolliset ilmakuplat sitten olisi tullut sieltä pois, niin silloin meillä ei ole ihan niin paljon ilmakuplia sitten siinä valmiissa lopputuloksessa. Ja tosissaan toi on paljon kevyempää nyt vispilämiehelle, ei tarvitse muuta kuin painaa jalalla ja kääntää sitä ja tiputtaa sinne oikea määrä vettä ja laastit. Tosi näppärä laite. Ainahan se on kiva olla kuramies. Mikä kuramiehen työssä on parasta? Se, että pysyy vaatteet puhtaana ja tää on tosi kevyttä hommaa ja kaikin puolin kivaa. Ja yksi mikä tässä piikkitelassa on hyvä on se, että tällä saadaan sekoitettua noin eri valmistuserät, että vaikka siinä olisi puoli desiä tossa yhdessä isossa nipussa enemmän sitä vettä tai muuta vastaavaa, niin ei jää semmosia rajoja tänne. Ja nyt kun mä tunnen tällä, että milloin se aina kolisee, kuten tossa taas esimerkki. Mä tunnen se tässä telassa, että milloin se osuu noihin korkomerkkeihin, niin kaverit vähän ahnehtinut, kun tätä pitäisi saada tälle otettua kiinni ja tosta nostettua ilman, että se ihan hirveästi läikkyisi. Niin ei oikein onnistu. Ainakaan vielä ei ole havaittu mitään isoja reikiä, mistä lähtisi kura karkuun. Joko oot kerännyt mittaa? En oo vielä kerännyt. Pidäs edellisiä mittaustuloksia, niin katsotaan pysyykö meidän kaapelit ehjänä. Jännitys tiivistyy. – 446, 444, kyllä. 446 tähän. Joo. 78,9.
78,9. Kyllä. Sitten otetaan vielä suojajohdinta vasten. Katsotaan, ettei ne ole vaan viottu. Ääretön. Eli ehjä, täysin ehjä. Hyviä uutisia, ei tarvitse laittaa uusia lattialämmityskaapeleita. Ääretön. Loistavaa, kaikki pysyy ehjänä. Joo, hyvä. Montas kertaa sä oot joutunut mittaamaan nämä kaapelit? Me on mitattu nämä ennen asennusta suoraan ennen kuin otetaan, tai silloin kun otetaan paketista. Sitten sen jälkeen kun me ollaan liimattu nämä, niin just ennen valuu. Ja nyt mitataan vielä valun jälkeen, että nämä on ehjät. Nyt meidän puolesta saa pinnottaa nämä lattiat. Joo. Se on siinä vaiheessa, voi syyttää suoraan valumiestä, että valumies on hajottanut ne, mutta... Joo, kyllä. Jos se valun jälkeen on, tai sen jälkeen on hajonnut, kun me on edellisen kerran ne mitattu, niin sitten se ei ole meidän vika tässä tapauksessa. Joo. Mut loistavaa. Yes. Nyt voidaan turvallisin mieli tähänkin. Kerta kun tänään on tulossa niitä kodikoneita tänne, niin nostellaan niitä tohon. No tiedetään, että täällä on kaikki ehjät, ei tarvitse tehdä uusiksi tätä lattiaa ainakaan. Juuri näin. Otetaan vielä kuvat siitä. Hyvä. No niin, eilen saatiin lattiat valettua ja nyt sitten tarkastetaan tää lattiasuoruus. Normaalisti sitä tarkastaa 2 metrin lineaarilla tai 2 metrin passilla. Mulla nyt tähän hätää ei sitä oo, mutta meillä on 1,80 m. Normaalisti toleranssit on +/- 3 milliä, mutta tiedän, se on todella iso. Ja jos siihen rupeaa asentaa parkettia tai laminaattia, niin se keikkuu. Mutta kuten näette itsekin, 1,80 m alueella siinä ei ole edes millirakoa. Se on sama minne tänne pyöritetään. Näin ikään. Ei milliä. Ainoa missä on ehkä tossa nurkassa, missä me jouduin kävellä sakarille hakea sen harjan, niin siinä on semmonen ehkä just se milli. Eli käytännössä muuten lattia on niinku kaikkien toleranssien mukaan, tai parempi kuin toleranssit tää lattia. Että periaatteessa mikäli te haluu jättää vaikka betonipinnalle, niin eihän tähän tarvitsisi nyt tehdä vaan karkea pintahionta ja sitten joku käsittely, niin se olisi siinä. Sillä ei ole mitään väliä lattia kohdalla, että onko se tää pää 2 milliä matalemmalla kuin toi pääty, koska se lattia kuitenkin taipuu siinä. Mutta mikäli sulla on tämmösen 2 metrin matkalla käytännössä tulee se 2 millin patti sinne, niin siinä vaiheessa se on ongelma. Vaikka toleranssit kuulostaa tosi helpoilta, että +/- 3 milliä, niin siinä ei silti saa olla yhtään yksittäistä nousua tai laskua. Niin se on vaan, puhutaan semmosesta loivista kaarista. Mutta sehän tulee hyvin äkkiä, jos te laitatte se 2 metrin passin siihen paikalle. Käytännössä tällä passilla pystyy sen tarkastaa, että se on niinku suorassa. Mutta mikäli siellä on epätasaisuuksia, niin sitä ei voi suoraan katsoa näin passilla, vaan tänne pitää laittaa korkolappuja molempiin päihin alle ja sen jälkeen liuuttaa semmoista kiilaa, jolla saadaan mitattua se, että kuinka paljon tästä välissä on niinku korkoero. Koska mikäli tiedätte, että jos mä laitan tässä näin, että jos tässä olisi millin kuoppa ja painaisi sen millin kuopan sinne, niin se toisesta päästä nousee aika jäätävästi. Niin ongelma on siinä vaiheessa se, että sehän lattia olisi mukamassa pielessä, vaikka todellisuudessa se lattia olisi hyviä. Niin sen takia tänne aina käytetään semmosia korkopalikoita ja kiilaa välissä. Mutta tällä passilla pystyy tarkastamaan sen, että jos ei tässä ole nyt mitään heittoa missään, niin ei sitten tarvitse sen tarkemmin mitottaa, kun se on aivan prima. Kyllä se on helppoa ja kivaa tehdä, kun on hyvät massat ja kaverit, ketkä osaa hommansa, niin tulee samatasosta se plaano, koska kaikkein hankalin on tehdä plaanoa silloin, jos siinä on eri tasosta tavaraa, että sulla on jäykempää ja notkeampaa vuorotellen, niin silloin se on haasteellista saada sit hyvää lattiaa. Ihan loistavaa. Nyt seuraavaksi ruvetaan sitten laittaa tuohon seinään villat, kipsit ja sähkärit saa vielä tulla laittaa noin niiden rasiat paikalleen, kun nyt ne toivottavasti olisi selvällä, että mihin ne tulee. Niin ei siis se kummosempaa. Ruvetaan kantaa kipsi. Tai... Vain yksi kuningas. Vain yksi litti.
Onneksi näitä paneeleita on nyt niinku ylimääräisiä, mitä tuolta tulee koko makuuhuoneesta kaikki. On ne riittävästi. Joo. Joo.